Kova tulee sieltä Robin Salo, mutta kova tulee myös Pelikans päälle. Sulak heittää nostaa sinne maalille. Kohtuu peemää ja näin on sitten Joel Kiviranta puolittain läpi ja nostaa kiekon sisään. Joel Kiviranta, ensimmäinen hyökkäys, kun parikymmentä sekuntia on pelattu, painaa keskeltä läpi ja painaa kiekon maalin kattoon. Ja Sport siirtyy välittömästi ottelun alussa 1-0 johtoon. Ja Siikonen kumartuu aloitukseen. Loistava aloitus. Manelius levittää Jyrkens ja Jyrkens lataa kiekon sisään. Ensimmäisellä puolella minuutilla, näin voidaan sanoa, peli on jo 1-1. Maalin tekijänä Kasimir Jyrkens ja siitä tulee uran toinen kaappi. Kosek, nevalainen Kosek teki JYP-ottelussa Sportin toisen maalin. Toisen Sportin maaleista Ainali kääntää maalin eteen ja siellä on Andrew Kosek ja Sport siirtyy kolmannella ylivoimallaan sitten 2-1 johtoon. Kanadalaishyökkääjä Andrew Kosek, kolmas peli Vaasassa ja nyt hänelle toinen henkilökohtainen onnistuminen. Kalaputaan. Mä voisin sanoa, että tuo alkukausi se ei ole ollut niin hyvä kuin tässä on paikka ja Kalapudas, joka on tuon hieman hankalamman alkukauden jälkeen ehtinyt kyllä aika hurjaan menoon. Näyttää, että se meno, se saa jatkoa. Kalapudas ja lukemat 3-1. Saarinen. Sitten Kangasniemi. Välillä toiselle puolelle, sitten veto, ja se on siellä! Olipa kaunis maali! Saarinen syöttää, ja sieltä lähtee Jesse Mankisen vetoviivalta. Ja ylivoimaa ehtii kulla 24 sekuntia, kun siinä liigan paras YV paukuttaa. Määrätietoisesti sieltä Aleksi Ainali tulee sisään. Kääntää kiekon Paaksille. Gröndahl pyytää toimitusta. Se tulee ja sieltä lähtee kyllä sellainen Herttisen sentään, mikä pommi. Näin Sport siirtyy 4-2 johtoon. Ja maalintekijä on raaka-arskanakin tunnettu Ari Gröndahl. Vauhkonen jää sinne maalin taakse, sitten Björninen, napakka, kova avaus, Lahtinen, tuleeko ensimmäinen liigamaali tästä? Tulee! Severi Lahtinen ja tuo jälleen Pelikansin maalin päähän. Ensimmäinen liigaosuma tälle 18-vuotiaalle laiturille, Lahtinen 4-3. Tilanne jatkuu Pelikansin hyökkäyksellä. Mankinen ja Kangasniemi tintaa tasoihin. Sieltä tulee kyllä niin nappisyöttö ja Kangasniemi iskee ja iskee terävästi ja kaunis maali. Sitten aloitushommia olisi tarjolla. Kalapudas vastassa, joka ensimmäistä kautta pelaa Sportissa ja Sport siirtyy johtoon. Ja siellä on maalintekijänä sitten Aleksi Ainali tämän Kalapudas aloitusvoiton jälkeen. Ainalille kiekko ja jälleen soi. Maalilaulu pistetään Ainalin toimesta Vaasassa soimaan. 5-4 nyt lukemat. Onhan tämä melkoista tulitusta tämä kolmas erä. Ainali. Ainali heittää maalille, siellä on ohjausta ja siellä on kiekko lopulta repussa. Onko näin, että illan aloittaa ja päättää Joel Kiviranta. 3-11 pelaamatta, Joel Kiviranta siirtää maalin edestä lapioi kiekon verkkoon ja Sport johtaa 6-4. Vielä 1,5 minuuttia jäljellä. Viivaan Sulak. Jännitys on selkeä, Sulak laukoo ja kiekko on maalissa. Sieltä tolpaan kautta Järvisen selkään ja sitten sisään. Pelikans tulee maalin päähän, kun 1.24 on pelaamatta. Ja näin lähtee jälleen homma käyntiin. Tuleeko Pelikans tasoihin, Sulak tinttaa. Sport pääsee purkamaan ja Kiviranta, onko kolme maalimies? Ei, ei ainakaan vielä, mutta nyt on Joel Kiviranta tänään hattutemppu. Ja Sport siirtyy jälleen kahden maalin johtoon. Sieltä se tulee, illan 7. Sport maali ja se on kyllä näille kannattajille, se on yhtä juulaa.
muutama sekunti jäljellä. Mankinen, Kangasniemi, väkevästi, kauniisti, rystyveto ja siitä Järviselle vielä yksi koppi. 12 torjuntaa Järviselle viimeiseen erään. Ja niitä tulee Janne Juvoselle 4.